Mäkihyppääjät siirtyivät tänään Saksasta Itävallan puolelle Innsbruckiin, missä Keski-Euroopan mäkiviikko jatkuu huomenna karsinnalla. Suomen joukkue aloitti välipäivän ohjelmansa lentopallosalilla. Lentopallosalille tultiin suoraan hotellilta ennen kuin joukkue ehti edes majoittua. Urheilijoille liikuntakin käy levosta. No kyllä se vähän niin on, että ihminen, joka urheilua harrastaa ja voi sanoa, että tässä tapauksessa tekee sitä jopa työkseen, niin kyllä se tarvii liikuntaa silloin lepopäivänäkin. Eli silloin tällaista tehdään rauhallista liikuntaa, mikä on myöskin hauskaa, niin siinä se lepo tulee ehkä paremminkin hoidettua, kun makaisi tuolla sohvalla. Mutta kuinka tosissaan pojat sitten ottavat tätä? Kyllä huippu-urheilija ottaa homman kuin homman tosissaan, että niin tämän lentopallonkin kuin tämän jälkeisen pokerinkin. Janne Ahonen tietää, että mäkiviikon voitto on tällä kertaa karannut ulottuvilta, mutta motivaatiota riittää myös Itävallan osakilpailuihin. No, eihän mäkiviikon suhteen mitään fiiliksiä enää ole, että koittaa nyt hypätä 2 kisaa, mitä jäljellä on, ja suoriutua niistä mahdollisimman hyvin. Mäkihyppäjät ovatkin kaikki melkoisia pokerinaamoja. Ilmeistä on vaikea tulkita, kuinka pettynyt tai tyytyväinen kukin on hyppyynsä. Mutta pokeripöydässä saattaa pokka pettää. Joo, oli puhetta vähän, että tänä iltana pidettäisiin mäkiviikon pokeriturnaus ja eilen illalla pidettiin pikku kenraaliharjoitukset poikien kesken ja Happosen Janne voitti sen ja minä olin toinen, mutta tänään olisi tarkoitus voittaa Janne ja kaikki muutkin. Näyttääkö siltä siinä pöydässä, että kaikkien pokka kestää? No ei siinä ihan kaikkien pokka aina kestä, että joillakin saattaa vähän tunteet tulla ilmi siinä ja aika helppokin on lukea.